Meillä Destialla rakennetaan ihmislähtöistä infraa. Sellaista, joka parantaa elämänlaatua ja jättää positiivisen vaikutuksen yhteiskuntaan. Isona toimijana meiltä löytyy uramahdollisuuksia monipuolisesti infran elinkaaren jokaiseen vaiheeseen, joten hyvänä tyyppinä löydät Destialta varmasti oman paikkasi kasvaa ja kehittyä, jopa kansainvälisesti. Destian väyläpalveluiden tehtävänä on tuoda ihmisiä yhteen, ihan konkreettisesti, rakentamalla muun muassa teitä, siltoja ja muuta infraa, jotka sujuvoittavat työmatkoja, lisäävät turvallisuutta ja mahdollistavat kaikin puolin sujuvamman elämän tässä pitkien etäisyyksien maassa. Kättemme jälkeä voit nähdä ympäri Suomen. Mikä sitten tekee Destiasta hyvän paikan rakentaa infran lisäksi omaa uraa? Annetaan asiantuntijoidemme kertoa. Kehittäminen on meillä osa ihan jokaista projektia. Me pyritään aina löytämään se tehokkaampi tapa tehdä niin kuin eri työvaiheita. Ja, et vaikka on paljon sellaista asiaa, mitä ollaan tehty aina ennenkin, niin koetaan niihin löytää uusi tapa toimia. Ja siihen kannustetaan ihan talotasolla meillä. Destialla on tosi hyvät ura- ja kehittymismahdollisuudet. Että koulutuksia järjestetään tosi paljon. Ja oikeastaan saa ihan valita, että mihin lähtee mukaan. Ja jos olet ahkera töissä ja homma hoituu hyvin, niin vastuuta saa kyllä lisää niin paljon kuin vaan haluaa. Ja sitä kautta sitten urakin lähtee siitä liikkeelle. Mun mielestä parhaita työpäiviä on semmoista, että kun tulee joku haastava tilanne työmaalla ja sitten jalkaudutaan itse sinne kentälle katsoa sitä. Ja sitten konekuskien kanssa sitä päätellään ja tullaan johtopäätökseen, että mikä se on se paras tapa toteuttaa tämä. Ja sitten se toteutetaan turvallisesti ja onnistuneesti sen jälkeen. No, parasta Destialla on hyvät työkaverit ja kannustava ilmapiiri. Eli merkityksellistä mietintyössä on mun mielestä, että saan olla mukana niin kuin korjaamassa ja kehittämässä tätä meidän suomalaista infraa. Ja itsekin olen ollut mukana myös niin kuin tämmöisessä ennallistamishankkeella, että en nostaa Suomen luontoa takaisin siihen, mitä se on joskus ollut. No, parhaat työpäivät on semmoisia, että on ihan hirveä kiire ja paljon ongelmanratkaisua. Ja sitten vielä, että niihin löytyy ne ratkaisut, niin ne on kyllä ihan parhaita työpäiviä. Ja lempityötehtäviin lukeutuu kyllä ne samat ongelmanratkaisutilanteet. Mun mielestä kannattaa hakea Destialle väyläpalveluille töihin. Että jos haluaa semmoista merkityksellistä työtä ja niin kuin semmoista oikeaa työyhteisöä, mikä auttaa tarvittaessa. Tee tietä urallesi ja tule rakentamaan ihmislähtöistä infraa kanssamme.